Mun mielestä mun hauskin moka teatterilavalla on ehdottomasti ollut sellainen, että Jussi Vatanen ja Seppo Kolehmainen oli näyttämöllä, heillä oli kahden hengen kohtaus. Ja minä odotin sitten siellä näyttämön sivulla omaa repliikki-iskua heiltä, että milloin mun kuuluu tulla näyttämölle. Ja mä olin kuulevinani sen iskun. Ja sit mä tulin kovalla naurulla, hirveällä niinku forssilla siihen näyttämölle. Ja samaan aikaan tajuan, että nyt mä kuulin väärin ja mä tulin täysin kesken tämän kohtauksen ja pilasin tämän kohtauksen. Ja sitten mä sekunnin sadasosassa mietin, että miten mä seivaan tämän tilanteen. Ja en tehnyt niin, että olisin vaan poistunut, vaan lähdin rakentamaan siinä yksin näyttämön reunalla, kun Seppo ja Jussi jatkoi sitä heidän kohtausta, niin mä yksin siellä reunassa lähdin rakentaa sellaista, että mä ikään kuin kuulen jostakin ääniä, joita mä lähden seuraamaan. Ja sitten sitä kautta ikään kuin sitten poistuin näyttämöltä, tullakseni hetken päästä uudestaan jälleen sillä kovalla naurulla, kun se oikea isku tuli. Niin se oli niin älytön juttu. Tervetuloa teatteriin.